Mä oon Felix Adje, 42. Oppilaat kutsuu mua niinku Robo Felixi, koska mun jalka on näin. Eli tämä on mistä? Kehalta. Ja tää ohjeistus on mistä toinkaan? Työ- ja elinkeinoministeriöltä. Oikeasti. Vaikka ne on ristiriidasta keskenään. Kyllä. Ei voi olla totta. Mutta kumpaa mä noudattaa tässä? Molempia. Vaikka oikeasti, ootko tosissaan, vaikka ne kummoo toisiaan? Kyllä. Ei tässä ole mitään järkeä. Eihän tässä mitään järkeä. Oikeasti, ei tähän tässä mitään järkeä. Eihän tässä mitään järkeä. Eihän tässä mitään järkeä! Pyhä vihaaja, sulta rakkautta, oma kaikena. Lipu liehuja, ihmisen riehuja, oma kaikena. Mä oon muusikko, puutarhuri, koulukäyttöavustaja ja koripalloilija pyörätuolilla. Ja mua kiinnostaa näytteleminen ja myös mitä tahansa tehtävät mulle annetaan, niin mä oon valmis sinne. Ja jos on niinku musiikkipuoleltakin joten perkussionistin, mä oon valmis siinäkin. Ja osa puhuu englantia, suomea ja ranskaa. Ja ranska on mun vahvin kieli. Kiitos, merci beaucoup, thank you. Ottakaa yhteyttä.